Pojat tuli tänne, niin. Tuttu, tule. Tulkaa tänne, tulkaa. Tulkaa tänne. Rampo! Pojat tänne lämmittelemään, että ulkoon kylmä. Helmeilevä helmikuu! Karjala on vielä muutama, ei ole monta enää. Hiljaa nyt siellä. Tade, kuka tulee? Kuka tulee? Mikä siellä? No Matti siellä liikkuu, niin... Hiljaa! Nyt musta murjaani siinä. Musta murjaani. Ei siellä ole mitään. Olkaa nyt täällä vähän aikaa. Mennään tänne. Ruttu, tule. Tänne näin rampoja. Niin. Ruttu. Hiljaa rampoja. Hau, hau.